Tervetuloa Putouksen viikkokatsauksen pariin. Minä olen Malla Malmivaara. Ja minä olen Antti Tuomas Heikkinen. Juuri saamamme tiedon mukaan Mäntyharjulla sijaitsevalle kesämökille on viime kesän jäljiltä jäänyt mökkiseurue. Erikoistoimittajamme Klaus Jonsson on paikan päällä raportoimassa. Oletko Klaus kuulolla? Täällä ollaan ja tietojemme mukaan kyseessä on noin 6-henkinen ystäväporukka. Henkilöt ovat noin 30-vuotiaita, lapsia ei tiedettävästi ole paikalla. Yleisen käsityksen mukaan mökkiporukka on ollut täällä elokuusta asti, mutta kysytään heiltä itseltään. No niin, Anniina Ala Manninen, kuinka kauan olette olleet täällä mökillä? 5 vuotta. Ja miksi jäitte jumiin? Tiskien takia. Tultiin siis viettää tänne mökkiviikon loppuun ja mä tiskasin 2 kertaa ja Elina tiskas kanssa, mutta ketään muuta ei sitten kiinnostanut ollenkaan osallistua tähän tiskaamiseen. Ja sitten sunnuntaina, kun meidän piti lähteä, niin sitten noita tiskejä oli kertynyt aika paljon ja me sitten Ellun kanssa ajateltiin, että me on kyllä tiskattu jo oma osuus, että niin kuin perhana, että me ei enää tiskata kyllä ollenkaan, että saa muutkin niin kuin välillä tiskata ja tehdä oman osuutensa. Aivan, ja mitä sitten tapahtui? No sehän siinä oli, että kun ei tapahtunut sitten yhtään mitään. Kiitos Anniina Ala Manninen. Ja tästä menemmekin suoraan tarkastelemaan itse tiskitilannetta. Ja kuten kuvissa näkyy, pahaltahan se näyttää. Erivärisiä homekertymiä sekä yleishygienia, joka on äärimmäisen heikko. Home-asiantuntija Siim Noroila, kuinka sinä kuvailisit tilannetta tiskialtaassa? No sanoisin, että siinä on paitsi useita yleisimpiä tuntemiamme home- ja sienilajeja punahomeesta perinteiseen hiivaan, myös joitain uusia, täysin tuntemattomia lajeja. Voisiko jopa sanoa, että tilanne on poikkeuksellinen? En suinkaan. Tämä on hyvin yleistä mökkiviikonlopun viimeisinä päivinä. Kiitos Siim Noroila. Ja jatkamme peremmälle mökkiin. Täällä istuu Elina Sysikorpi. Miten sinä kuvailisit tilannetta? Minä en saatana enää koske siihen tiskiharjaan. Kiitos Elina Sysikorpi. Ja täällä perällä istuukin muu mökkiporukka. Viljo Peräsuo Määttä, kuinka sinä omin sanoin kuvailisit tapahtumia? Anteeksi. Niin, että miten sinä kuvailisit tätä mökille jumiin jäämistä? Jumiin jäämistä? Niin, siis tehän olette olleet täällä viime kesästä asti. Jaa, on se noin paljon, oho. No, kyllä me ollaan tässä lähtöä oltu tekemässä, mutta kyllähän sinä tiedät, että akoilla kestää se lähteminen, kun laittautuvat ja näin. Että mutta monta kuukautta? No ilmeisesti. Me ollaan Arskan kanssa annettu naisten laittautua ja omassa rauhassa ja otettu rauhallisesti, kun mökillä kerran ollaan tässä. Akat. Mutta miten te olette pärjänneet täällä mökillä kaiken tämän ajan? Pelattu korttia ja sitten kun on tullut nälkä tai on kalja loppunut, niin ollaan jompikumpi hypätty auton kyytiin ja käyty kaupassa sitten. Te siis periaatteessa voisitte lähteä ihan milloin tahansa? Kyllä. Ja lähdetäänkin heti, kun naiset ovat vaan saaneet laittautua, niin sitten lähdet. Kiitos Viljo Peräsuo Määttä sekä Arska. No niin. Anniina Ala Manninen, onko näin, että voisitte lähteä milloin tahansa, kunhan tiskit tiskattaisiin? Siis kyllä. Mitä te olette menettäneet tällä kannanotolla? No silloin sunnuntaina, kun meidän piti lähteä, niin maanantaina mulla olisi alkanut työt, mutta eipä ne nyt siellä varmaan enää sitten oota. Kiitos Anniina Ala Manninen. Mökkiliiton askareasiantuntija Timo Miettinen. Kuinka yleisiä ovat irtisanoutumiset ja sanomiset tällaisten tapausten osalta? Kyllä niitä tapahtuu useasti vuodessa. Ovatko tapaukset yleensä näin pahoja ja pitkäkestoisia? No tyypillinen keissiesimerkki on, kun ulkohuusi jää tyhjentämättä. Ja aikansa kun se kestää, niin sitten onkin helpompi myydä koko mökki pois. Aivan, mutta jos nyt keskittyisimme tuohon tiskitilanteeseen.
No siitä minulla ei ole kyllä mitään sanottavaa. Aivan. Kiitos, Timo Miettinen. Ja näin lopuksi voimme todeta, että kyseessä on harvinaisen pahalaatuinen kriisitilanne, suorastaan pattitilanne, jossa taistellaan oikeudenmukaisuuden ja itsekeskeisyyden ja välinpitämättömyyden välillä. Minä olen Klaus Jonsson, Mäntyharju. Kiitos, Klaus. Seuraavaksi meillä onkin aivan erinomaisia uutisia. Kyllä, nimittäin juuri saamamme tiedon mukaan. Maassamme on tapahtunut jotain ainutlaatuista ja historiallista. Kyllä, nimittäin helsinkiläisessä päiväkodissa on tänään henkilöstömitoitus kohdallaan. Kyllä, kuulitte oikein. Siellä on henkilöstön määrä laillisessa suhteessa lapsilukuun. Tämä on historiallista. Tämä on koko Suomen juhlapäivä. Onneksi olkoon Suomi ja onneksi olkoon varhaiskasvatuksesta vastaava opetusministeri Li Andersson. Tervetuloa. Li, ole hyvä. Miltä tällainen voitto tuntuu? No kyllähän tämä tuntuu todella hyvältä, että hallitus on kovasti panostanut varhaiskasvatuksen laatuun ja henkilöstömitoituksen kuntoon laittamiseen. Ja haluankin nyt kiittää kaikkia niitä, jotka ovat tukeneet meitä matkan varrella tässä työssä ja erityisesti opetus- ja kulttuuriministeriön osaavaa virkakuntaa. Me tehtiin tämä yhdessä. Kyllä. Onnea, onnea. Martti Sportti on ensimmäisten joukossa paikalla todistamassa tapahtumia. Martti, miltä siellä näyttää? Tunnelma täällä helsinkiläisessä päiväkodissa on riehakas. Viimeksi olen nähnyt vastaavan kansanjuhlan, kun Aaltosen Mika voitti kiekonheiton piirimestaruuden Pirkanmaalla. Se oli hieno päivä se. Niin aikuiset kuin lapsetkin ovat kokoontuneet tänne todistamaan tätä kansallista ihmettä. Anteeksi, mitä täällä kuvataan? Päiväkodin työntekijä Raisa Raatikainen. Onneksi olkoon. Niin mistä? Olette viimein saaneet työntekijät ja lapsiluvut mätsäämään. Miltä tämä tuntuu näin työntekijän näkökulmasta? No täällä mitkään luvut mätsää. Kun mätsäiskin. Äsken tuli just tekstari, että Raija jää sairauslomalle iskiaksen takia ja Jaana menee tukiviittomakurssille heti ensiapukoulutuksen jälkeen. Niin yksi minä täällä on 32 lapsen kanssa, joista muutama en ole nähnyt pariin tuntiin. Saapaat jalassanne tohon suuntaan läks. Se siitä sitten. Täällä Martti Sportti ja päiväkodin latistunut juhlatunnelma. Mennään takaisin sinne studioon. No, sitä iloa ei sitten kauan kestänytkään. Kiitos kuitenkin Li Andersson, kun pääsit paikalle. Joo, no eihän tässä muuta kuin, että munhan pitää lähteä takaisin hommiin. Noniin. Kyllä me tämä maaliin saadaan. Hienoa. Kiitos Li Andersson. Juuri korvanappiin saamamme tiedon mukaan Mäntyharjulla sijaitsevalle kesämökille on jäänyt jumiin nyt myös kuvausryhmämme. Erikoistoimittaja Sonja Ronkainen on paikalla. Sonja, mikä siellä on tilanne? Täällä ollaan. Ja tietojemme mukaan kyseessä on kolmihenkinen kuvausryhmä. Henkilöt ovat noin 40-vuotiaita media-alan työntekijöitä. Yleinen käsitys tällä hetkellä on, että he ovat olleet täällä viimeisistä minuuteista asti. Kysytään heiltä itseltään. Kuvausryhmän jäsen Ina Sankkinen, kuinka pitkään olette olleet mökillä ja mitä tapahtui? No semi pitkää, siis ihan peruskuvauskeissi, että Klasu ja äänimies ja minä ja saatiin homma purkkiin, niin meidän piti lähteä. Mitä sitten tapahtui? No se on niin kuin minä, joka yleensä ajaa autoja, pakkaa kamat ja näin poispäin. Nuo oikeastaan niin kuin odottaa, että minä sanoin, että milloin lähdetään. Sitten? No eipä siinä siis, päätin, että en aio ajaa sitä autoa ja en pakkaa piuhoja ja valokalustoa ennen kuin nuo tullaan autoa. Ja sitten? No, noin menin nyt tuohon pöytään pelaamaan korttia, syömään makkaraa ja olutta juomaan, niin eihän niistä kukaan enää tuossa ajokunnossa, niin täällä sitä ollaan. Kiitos Ina Sankkinen. Kuvausryhmäasiantuntija Keijo Vähälaitella, kuinka yleistä tällainen kuvausryhmän jumin jääminen on? No kyllähän sitä sattuu, ei käy kieltäminen. Toki tässä tapauksessa
Poikkeuksellista on se, että kyseessä on kesämökki, eikä baari, pubi, yökerho tai muu anniskelu, ravintola tai kiinteistö kautta alue, jolla on anniskeluoikeudet. Kiitos Keijo Vähälaitela ja takaisin studioon. Kiitos Sonia. Hetkinen, kylläpäs tänään korvanappi tuntuu laulavan ihan kirjaimellisesti tällä hetkellä. Täällä soi Katri Helena. Joo, ei mennä enää sinne korvanappiin. Eiköhän tämä viikkokatsaus ollut tässä. Minä olen Malla Malmisaara. Ja minä olen Antti Tuomas Heikkinen ja puhelinlangat laulaa. Ja ohuet tangat painaa. Se on kyllä totta, joo.